Opi englantia joka päivä. Kuinka sanotaan koira englanniksi? Dog. Kissa. Cat. Kultakala. Goldfish. Tykkää videosta, jos arvasit 3 ensimmäistä lausetta oikein. Kuinka sanotaan hamsteri? Hamster. Hiiri. Mouse. Papukaija. Parrot. Kirjoita pisteet kommenttiosioon. Kuinka sanotaan pentu? Puppy. Kani. Rabbit. Orava. Squirrel. Muista tilata kanavani oppiakesi uusia sanoja joka päivä. Kuinka sanotaan trooppinen kala? Tropical fish.